Aini! Aini! Nama. Cold, hard, a crash. Nama. Onko käyty kaikki tällä tasolla? Eikö niin, toi on leveli. Miksi on? Tää on viimeinen jääleveli. Miks mitä se meinaa? En nyt muista oikein. Katsos miten meillä on bokseja. Joo, siinä on mun. Joo. Mä olin tässä jumissa niin saatana. Ja me ole! Okei. Okay. Mitä? Mikä se on sinne alle? Tässä nyt on tässä. Niinku, mä olin jumissa niin kauan, kun puuttu kaksi boksia. Mitä sä et voinut nähdä? Tässä alueessa ollenkaan. Ei mut nähdä. Joo, ne oli sen verran korkealla, että sä et pystynyt näkemään niitä. No on se jo uutta, mutta... Mut niinku, kaikki nämä boksit sitä ennen oli täysin näkyvillä. Että niin kuin sit se vähän semmonen, että... Okei. Miksi? Ja... Kylkeeks. Minä... Vittu pelo eläimiä jonkaiseksi! Ei huolta, me tullaan käymään tän leveli varmaan aika useesti. Kuolen! Se on niinku valmis toi kivinen. Niin kuin saada boksitimanttia nyt. Voidaan tappaa. Ainakin sitä toista timanttia. Sä voit tappaa itses. Sitten me ei saada sitä Death Routtia auki. Ai! Olisitko ollut siitä sanoa? Tällaista asiaa pitää käydä, kun sanoo kaikki boksit. Voi vittu, tää oli tämmönen. Tää on tämän pelin Slippery Climb. Tässä pitää päästä sinne asti keräten kaikki. Ja kuolematta. Tai näkin meni päin vittua. Aivan päin. Ai ai, päin naissukupuolielintä. Kyllä. Pois. Painan eteenpäin, mutta se menee vähän sen viloon. Jep. Koska tää on 3D. Joo. Vittu. Vettä! Oi! Vettä! Vettä! Näettiin kyllä sitten, että mä olisin hypätys sun päälle, mutta... My fellow citizens! That's fine! I jump on the sea! And I got dash! What have you learned from this? Don't go seal clubbing! It's dangerous business! Ja saman tien voi sun kanssa ottaa nyt jotain ilman ikäsi jaksoi. Se niin tykkää sitä vetää. Ja alusta. Tervetuloa Crash 1. Paitsi et se on Crash 2. Man moan at least this loud. Whoa! Onhan mä tätä käyttänyt isän jaksona vielä joskus. Mä vaan muistan nää tässä vaiheessa silleen. Mä en vaan ikinä huomaa mitään eroja näissä. Niin.
Sairaa. En tiedä, onko nokkahoulussa vaan... Tuo boksi tuo noin. Sitä ei näkynyt alkuperäisessä, kun siinä oli niin pieni. Ah, okei. Okay. Kiva. Onko siellä päällä vielä yksi? Ei ollut. Siinä on sitten vaan yksi laatikko. Ups. Pitäisikö mä aina rupea just tällä niinku ilmaisen mun tunnetiloja? Sitä aina kun mä säikäytän... Niin vaan. Nyt sattuu ilmeisesti koroviin. Tulee olla varmaan aika kiva tuolla, niin kun porukka sitten käyttää kulakkeita. Ja nyt on saatu miten monta laatikkoa? Mutta eikö tässä olisi vaikka kolme säveltä? Ai niin, sinä olet täällä! Eikä mä lopeta sitä. Sitä vaan sitten. Eikä mä lakkaa häiritsemät ihmisiä tuolla. Anna sun tässä. Kuolo reitti. Tää pitää myöskin backtrackkää. Backtrackin! Ja siinä lopussa jäätä. Josta sä voit momentumin takia... Tämän pelin jäätä, huom. Mm-hmm. Ei, koska se momentum on silti sama. Miten meni? Sulla on kaksi mahdollisuutta. Laatikoin. Ja kuten huomaa, heillä on näitä. No noin mä oon muistaa. Ja lopussa on se huutomerkkilaatikko. Sitä on oletettavissa. Sitten siinä lopussa on se huutomerkkilaatikko semmoisessa kohtaa. Mm-hmm. Muistaaks mitään vai sekoita? Sun pitää jotenkin pysähtää se momentumis, jos sä menet liian nopsaa. Tai muuta se meni eteenpäin ja taas ja missaat kaiken. Ei super... ei super monikossa. Mä vahingoittusit. Sain ottaa haluavittu. Mä muistan. Remember. Kato moi. Semmosen pitkän matkan jälkeen, että sit... Juosta, mutta... Koska mä koittaa huijata sun. Okei, tää oli se kohta, minkä mä muistan. Toi oli sen kuin se kusipää kohta. Ei. No, no mut nyt ei oo kuolemalla väliä, koska... Tätä mä muistan tehneeni kivasti. No nitrotyyrin välissä on vitun mahdoton hyppien tällä peränän fysiikoilla. Näitä mä kyllä vittu vihaa näitä saakeliiden siinä. Seis! Aha. Mm. Joo. Täydellinen peli. Joo. Ai. Moi. Mä taidan ottaa tyyny syliin. Tästä todennäköisesti menee yhden jakson verran. Tämän tason tuntien. Turvallistaaks täs vähän? Joo. Vähän tästä väestöä. Tänne. Kovan mun tyyliin. Oi suotana melkein. Liiskalle tuohon noin. Jos sä kerrot hyvin uudestaan. Ja sit vaan uudestaan. Aio, nyt sä oot niinku takana. Noin niin voi käydä. Kolme sitten ohi. Jee, vallan kumouksellis. Sinä.
Siinä. Tarkasti. Mä en tajunnut sen liikuin, mä luulen, että sä oot jumissa. Vaan prääh! Vaan odottelee. Aika sun ääni. Mä pysyisin mennä periaatteessa noiden edestä. Prääh! Hyvin meni. Tämä on sitten suoraan sen päälle. Sulla ei enää yhtään ne päälle. Miksi se momentumi pysähtyi nyt? Se on... Nyt. Se on kuule... Se on tää jää. On aina ollut silleen, että jos mä oonko törmään johonkin laatikkoon, mä hyppäsin sen jälkeen tää jää tästä juoksesta. Joo, mutta kun sä olit ilmassa, niin... Nytkin se jatkuu. Mutta mä vaan tiedän noin jääpysyvät on perseellään. En mä tiedä, kun sun liikkeelle lähteminen suuntaan vaihtaisi. On niin. Ja vahvasti hitaan paikin vähässä. Oi, aistinko hieman turhautuneisuutta? Crash Bandicoot pelissä. Semmonen mahdollista. Onko kaikki hyvää? Miten? Siis mä en ymmärrä. Päästät sä irti siitä napista tai jotain? Mä menee. Ja sitten kun tosta pitäis mennä, että mä en sitä ole. Tosta mä en tiedä miten. Ehkä mun pitäis vaan mennä, että mä saan apua, kun siihen johtaisi mä vaan hyvät pakit. Tämähän mä muistan, mä heitin vaan elämien jälkeen. Täysin keskellä. Kaikki vokset, mihin mun pitää mennä. Ja just tätä et vaivoi. Sitäs ruvas kippaa näitä. Tää on muutama sekunti. Tästä niin paljon aikaa. Vois vaan mennä suoraan takas kuolemaan. Mitä sä luulet tän olevan Titan Souls? What? Se on hyvä peli. Ilmanen peli, minkä mä sain. Mä ois jopa maksanut siitä, jos mä olisin tehty hyvää. Se ei ole kovin tunnettu yllättävän kyllä. Mä en tiedä miten se menee mennä taakse. Onko se joku tarkoitus se vähän täällä suunnassa niinku? Mä oon striimannu jopa sitä ihan tuoksille. Titan Souls on boss rush peli, missä sä tappelet näitä erilaisia titaaneja vastaan tämmöisessä 2D pelissä. No oikeastaan no. Niinku silleen vanha kunnon Zelda. Niinku kuvakulmasta, pikselipeli. Ja sä käytät yhtä nuolta tappamaan jokaisen ystävän, niin sulla on yksi nuoli. Ei sen mä vissiin kautta. Mitä toi? Mikä mä tossa? En ymmärrä. Niin kuin yhdessä laatikossa sama vittu. Mun pitää vaan selvitä tohon asti apua mun kanssa, mutta ei tule yhtään vittu mitään. Mikä niinku... No jotenkin, mä en niinku usko, että... Mä niinku en todellakaan usko, että se oot sinä koko ajan, joka teki jotain väärin, mutta niinku... Koko ajan samassa kohdassa tapahtuu sama asia. Mut mä oon siinä. Siis ne on oikeesti lähempänä kameraa nää fluksit. Nää on laitettu tarkoituksessa siis täällä, että pitää niinku mennä tässä. Sehän mukaan avata. No ei kyllä oikeestaan. No, ei kyllä todennäköisesti ookaan, mut... No tämmönen saarastinen... Remarkki. Anteeksi. Tätä mä tarkoitan. Se menee tolleen. Ja nyt mä joudun vetää koko paskana uudestaan. Sä voit kuolla. Niin. Tapat itseasiassa vaan. Vittu oikeesti, toi on niin tommonen. Et siis sun pitää mennä takas koko tätä vastaan. Joo, mä tainan muistaa ton. Koko paska vaan uudestaan takaperin. Haittaisko se, että mä olin just telkkariin edes? Ei. Okei, syy. Meillä oli niin paljon paskaa muutenkin ruudun tapahtumassa, niin... Ei paljon muuttanut. Jos mä vaan kuolen uudestaan. Se saattais auttaa. Mä päätän. Mitäs se nyt siis meinaa? Katso, siitä tulee se huutomerkki laatikko lopuksi.
Se on joo, mutta siinä on laatikko, sä etit ne laatikot taakse. Mulla on kuitenkin pakko ne takas. Miten miks? Kos siinä on se... Käärikäjä, onko sä nähnyt sillä lailla? Käärikäjä. Just niinkuin laatikoneen luodaan yksi semmonen boksi, mitä ei voi vielä rikkoa. Koska se pitää ensin paljastaa niinku nämä. Sen takia mä kuitenkin venitän niinku viimeisen uudeksi. Noin. Vittu, hyppää niitä. Vittu. Vittu, se melkein meni läpi. Vakavan. Siis niin. Vittu. Siis oikeesti. Jää. Yeah. Se ei se momentumi voi jatkua tolle. Ei siinä ole mitään vitu järkeä. Nää on paskat fysiikat jo. Ja tää on se ainoa taso, missä se on ongelma. Se ainoa vitun taso ja sen pitää tietenkin olla Death Route, jossa pitää backtrackata koko taso paska takas. Koko paska. Niinku... Tämä sitten vaan jossain vitu aineessa teki tämän pelin silleen, että mitäs tämä on vittu taso peli? Ken tiedä? Vittu sentään. Tää on vähän niinku se ero. Tää on niinku yks peli, missä jääfysiikat on ainoastaan sua vastaan. Tää on just mitä mä sanoin, että ero on niinku tarkoitus ei tämän välillä. Tässä niinku... Taksois voi jopa jotenkin sanoa, että on se usein useimmat viot, mitä se kohtaa on niinku vaikeustason takia. Tässä kyse on. Mitäs sä nyt meinaat oikein? Ja sit vaan takasin. Ja sit siitä. Okei, okay, oliks se oli akka? Oi hei! Oi hei! Miksi se hyppäs? Miksi se vittu hyppää noin vitun laatikossa? Miksi ne hyppää? Jos ne ei hyppää, sitä olisi niin paljon parempi. Mä luulen myöskin, että sun niinku ajatus oli vähän niinku... Mut vaikka vaan siihen hypännyt sit yli, niin se olisi kuitenkin pompannut siinä, että... Joo. Siinä ei olisi sit auttanut mikään. No siis, mä myös katsoin silleen niinku sun niinku... Se olisi ollut kuitenkin korkea hyppi, se olisi ehtinyt, mutta se on niinku just siitä, että se ajatus oli vähän... Se ylipäänsä hyppi, niinku se ensimmäisessä mehiläispaikassa. Joutuu oikeesti venään, koska ne niinku hyppii. Että silloin kun sä hyppäät, se hyppää niin korkealle, että se vaan kuoli. Ja ne on siinä korkeudella. Miten tää on fyysisesti vittu mahdollista oikeesti, hei? Wow! Tää on paskataso niinku. Ihan vaan suoraan mä paskataso. Mä muistan, mä kulutin tässä valtavan määrän elämiä. Tää on niinku... Tää on vaikea, tää on epäreilu. Joo, tää on se ero. Ihan suoraan. Tää on vaan huonosti suunniteltu. Huono, jos sulle tuli leveli. Vielä huonompaa kuin ne kaksi bonfireja siinä, jos sus 10 metrin päästä toisistaan. No, ei missään tää nimi. Hän ei katsonut. Mä en olisi kuitenkaan mennyt ilman kahta akuahua mihinkään tossa. Mä joudun päättäkään tätä paskaa. Vittu saatana. Sanoit, että menee koko vittu jakso johon sit uudestaan vaan. On, niin se nyt on lähellä, että lähetty vielä loppu. Tää tarvii kaksi akua, kun sitä vaan niin paskaa. Onko nyt kaksi? Joo. Okei. Ne antoi sulle ekstra apua. Eikö se voi saada kolla sitä apua? Ei, en usko. Se olisi vähän niinku... Se olisi... Mitä hyötyy siitä? Vähän on vituista, se on yhtäkkiä herät kuolemassa sitä niinku... Mitä? On nyt mä oon voittamaton, pitää mennä. Oi oi. Ai vittu. Me ei odotettu tätä. No. Rakenta tätä hyödyksellä. Ja rikkoon nitro. Rikkoon vaan kaikki nitrot. Hyvä! Jatketaan vaan tähän suuntaan. Se meni. Kyllä, se on sun. Kun peli pitelee kädestä. Kuka olet jo mistä tulit tänne? Ai niin, sä oot vähän niinku liian. Mä olin just semmoista vähän niinku liian. Kolme jetila! En muista, että tässä voi loppuun lopuksi. Oikeesti vittu! Toi on täyttä paskaa tää vitu jääfysiikka.
maailman paskin taso vittu missään pelissä. Ei oo peli, joka olisi huono kuin tämä yksi viikon taso. Tähän mun elämä... Paitsi ehkä Bubsy 3D. Mutta se on jo tunnelusti. Ja kuvittele kyllä sitä, että niillä aikoina piti perhana niitä pelisuunnittelijoiden, jotka on niinku ihan 24 pelejä tehnyt, niin ne joutu niinku oikeesti opettelemaan. Ne joutu keksimään, miten suunnitelma 3D-tilapeli. Mitä? Kipahdin tähän päälle tosta ja otetaan pompa. Ai niin joo. No, täällä me ainakin voidaan vaan juosta eteenpäin. Niin, toi vaan osuu siihen automaattisesti. Jos on justiinsa meinaa tulla joku semmonen väli, just semmonen pudotus eteen, niin vaan niinku jatka. Meet vaan sen loppuun ja hyppäät sen yli. Sun pitää vaan omistautua sille. Niin. Jep, just noin. Mä tiedän ton, koska mä oon tehnyt samaa. Juu, sun on tekemään samaa. Se on tommonen yksi laatikko, mikä ilmestyy sille. Tänä lisää. Niin, me saatiin sen laatikkoon. Kyllä, nyt me voidaan laittaa tätä raskin. Jos mun verokäsit pudotat siitä. Ja me ei olla out of the woods. Just ei yet. Olla ulos metsästä. Ei. Oho. Okei. Oho. Joo. Joo. Erheetön peli. Muista, TNT jo rajat. Se pyörähti just. No. Tämä muuten näyttää sitä pingviinikaverilta Toy Story. Toy Storysta. Nyt ollaan turvassa, koska TNT paska. Eli me, jos me kuollaan nyt, niin me pitää räjättää TNT uudestaan. Mitäs varten nää kaikki? No vaan nämä. Okei. Kyllä. Tarpeellinen. Nyt muista, että sun... Riko sinä vittu. Eikö se silmä? Joo, no niin, ne kaikki pomppaa ulos päästään. Niinku, tavaa niin pyörähti tuossa. Ai niin, noi oli... Kyllä varas. Mä katsoin silleen, että tunne on joku toinen tie, koska se näyttää, kun se olisi lasi-ikkuna takana. Näin, melkein putoo sen. Ei ole tehnyt muuta kuin kutsulla sen jälkeen. Eikö suola? Jep. Varmaan, eikö se tuhoutuisi noiden mukana? No, se ei ehkä eskään. Tässä tuon väärässä aluseen karhukin kanssa. Pitää spurtata. Spurtakus! Ihan samaa elämästä. Huomattavasti ekstra aika on mennyt jo, mutta... Se on sen arvoskossa nyt. Oh, pitäis olla kaikki. Loppu hämöttää! Aika kristalli. Hyppäs. Niin saadaan. Sika viikki. Sinun kuulumisesi. En edes halua kuulla, miten päiväsi meni. Nyt on niin kyllä finaalis, ettei edes sitä jaksa kuulla. Isky feet. Tätte, oi. No ei oo kaukana. Voi ei! Hitsi. Kaikki tot. Kaik on mä. Palattiin alkuun, oi ei. Mun nenä. Siinä pitäisi olla kaikki.
Eikö siinä pitäisi olla kaikki? Mä katon vielä tästä, että niinku... Jos tuntuu, että niin, siinä niinku... Mä laskin niinku epäilyttävästi sen päällä myöskin silleen. Mä niinku laskin, niin siinä olisi sitten 55. Jaa, siinä. Pelin virallisesti vittumaisen kanssa on ohi. Ai saatana. Potkasit oikein tuolia. Sinne meni jääkasut. Kaikki kolme kerran. Siinä on paljon perittävää siis. En oo koskaan saanut kaikki kolme kerran. Koska toi ei tuon yli. Oli aina viimeisin. Se vanhas se bonuksessa yhtä laatikkoa, joka oli siellä ylhäällä piilos. Sä voinut fyysisesti nähdä sen. Joo. Sun piti tietää, että se on siellä. Joo. Ja sitten Pätkärä käys. Se jojo vittu. Omituiset seikkailut, saatana!